Kukaan, joka seuraa vähänkään pelimaailmaa, ja varsinkin Nintendon leiriä, niin ei ole voinut viime aikoina välttyä uutisilta ja kaikilta huhuilta siitä, että Nintendolta on tulossa uusi konsoli, Nintendo Switch 2. Mutta mielenkiintoista on se, kun kysytään kysymys, että mikä on Nintendo Switch 2. Virallisesti sitä ei ole olemassakaan. Kaikki tietää, mikä on Nintendo Switch. Hybridikonsoli, jolla pystyy pelaamaan pelejä kotona ja toimii täydellisesti myös käsikonsolina. Ja se on Nintendon tällä hetkellä uusin konsoli, mutta sillä tulee tänä keväänä ikää jo 7 vuotta täyteen. Joten ei ole ihmekään, että Nintendon fanit ovat alkaneet haikailemaan uuden konsolin perään. Ja viime vuonna huhuja alkoi ilmaantua uuden konsolin olevan tulossa. Ja tällä hetkellä helmikuussa 2024 aletaan olla siinä pisteessä, että ollaan jo aivan varmoja siitä, että Nintendo Switch 2 julkaistaan tänä vuonna. Lähteistä riippuen puhutaan ensi syksystä, jotkut ovat jopa määritelleet, että syyskuussa uusi konsoli olisi tulossa. Erilaisia huhuja tuosta konsolista on liikkeellä todella paljon. Esimerkiksi huhujen mukaan viime vuoden Gamescomeilla olisi tuota Nintendon uutta konsolia esitelty suljettujen ovien takana pelivalmistajille. Ja huhujen mukaan siellä esitellyt pelit olisivat visuaalisuudellaan pärjänneet jopa vertailussa PlayStation Vitosen ja Xbox Series X:n kanssa. On tullut tietoa konsolin näytöstä, että se tulisi olemaan edeltäjänsä isompi, mutta yllättäen ei kuitenkaan OLED-näyttö niin kuin tuossa aikaisemmassa Switch-mallissa, vaan LCD-näyttö niin kuin tavallisessa Switchissäkin on. Uuden konsolin mukana tulee myös tietysti uudet pelit ja varsinkin nuo julkaisupelit kiinnostavat porukkaa ja siitä onkin vahvoja huhuja liikkeellä, että julkaisupeli Nintendo Switch 2 tulisi olemaan uusi 3D Mario-seikkailu ja tällä kertaa ensimmäistä kertaa ikinä Mario seikkailisi täysin avoimessa maailmassa. Uusi 3D Mario olisi todellakin jo tervetullut, nimittäin Super Mario Odysseystäkin rupeaa olemaan se 7 vuotta pikkuhiljaa aikaa. Jotainhan Nintendo on kehitellyt kaikki nämä vuodet ja ollut aivan hiiskumatta siitä mitään. Jos 3D Mariota uutta ollaan jouduttu odottamaan, niin niin ollaan kyllä uutta Mario Karttiakin, nimittäin Mario Kart 8 on nyt lypsetty aivan loppuun. Sehän julkaistiin eka kerran, jos nyt en ihan väärin muista, niin 2013 Wii U-konsolille ja Switchille sitten Deluxe-versiona. Ja sen jälkeenhän siihen on julkaistu lisäsisältöä niin paljon, että voisi luulla, että pelaajat ovat jo aivan kyllästyneitä siihen, mutta ei ole. Mario Kart 8 taitaa olla edelleen Nintendo Switchin myydyin peli ja suosituin peli. Ja ei ihme, että sitä on nyt rahastettu loppuun asti. Mutta kyllä se Mario Kart 9 saisi jo tulla, ja aika pian uuden konsolin julkaisun yhteydessä. Sitten kolmas mielenkiintoinen pelijulkaisu olisi todellakin tuo Metroid Prime 4. Siitä pelistähän kuultiin ensimmäisen kerran 2017 E3:lla, kun Nintendo Switch oli just julkaistu ja tuli Metroid Prime 4:n titletraileri silloin, että tämmönen peli on tulossa Switchille. Sitten 2018 aikana sitten tuli tieto, että pelin kehitys on aloitettu alusta ja sen jälkeen sitä ei ole taidettu kuulla yhtään mitään missään, eli ei se enää varmaan Switchille ole tulossa. Niin todennäköisesti se tulee tuossa uuden konsolin julkaisuyhteydessä tai hyvin pian sen jälkeen. Mutta niin, nämä on vaan huhuja. Nintendolta ei ole saatu minkään näköistä virallista lausuntoa, että mitään konsolia olisi tulossa lähiaikoina. Joten kannattaako näistä nyt innostua, niin totta kai niistä saa innostua. Ja näitä pystyy hyvin helposti ottamaan myös aika tosissaan, koska esimerkiksi Nintendo Direct-lähetykset viime vuosina, aina ennen live-lähetystä on ollut huhuja liikenteessä siitä, että mitä siellä tulee olemaan ja mitä pelejä paljastetaan. Ja totta kai osa on mennyt aina aivan metsään, mutta lähes poikkeuksetta siellä ainakin jotkut niistä huhuista ovat pitäneet täysin paikkansa, että on tiedetty trailerin sisältö, mitä siellä tulee, ja on tiedetty pelit, ja ne on pystytty listaamaan aivan täysin. Se on oikeastaan aivan uskomatonta. Nyt on täysin sama homma tämän konsolin kanssa, ja näitä huhuja on kertynyt jo niin pitkään. Varsinkin tämä 2024, niin ihmiset ovat aivan varmoja siitä, että Nintendo uusi konsoli tulee tänä vuonna. Niin kyllä tässä alkaa olla syytä uskoa. Ja sitten myös tämä aika alkaa olemaan niin kuin jo täysin kypsä sille, että Nintendon tulee julkaista uusi, tehokkaampi konsoli, koska Switch on ollut jo markkinoilla 7 vuotta, ja vaikka edelleen se on niin suosittu ja myyvä, niin kyllä se uusi konsoli alkaa olemaan todella kaivattu. No mitäs mieltä mä itse sitten on näistä huhuista? Kyllä mä haluan uskoa ihan jokaisen niistä, ja vähän sokeastikin jopa. Mun mielestä aivan parasta on ajatus siitä, että Nintendon uusi konsoli todennäköisesti on aivan nurkan takana, ja vielä se tosiasia, että jos sille todella tulisi julkaisupeliksi se uusi Super Mario, niin oli se minkälainen tahansa, varsinkin Open World Super Mario kuulostaa aivan uskomattoman siistille, mutta kunhan se nyt on uusi 3D Mario-seikkailu, niin minun rahat lähtee kyllä Nintendon suuntaan siinä vaiheessa aika nopeasti. Mä en ole ihan varma siitä, että uskonko mä, että se tulee vielä tänä vuonna, mutta ensi vuonna viimeistään aivan pakosti. Ihan semmonen olematon huoli on siitä, että ettei vaan käy sitten uuden konsolin julkaisussa samalla lailla, kun kävi Wiin ja Wii Uun kanssa. Wii oli valtava menestys, mutta Wii U floppasi täysin. Tästäkin puhutaan Nintendo Switch 2, mutta eihän siitä tiedetä yhtään mitään. Sehän voi olla aivan jotain uutta ja ihmeellistä, jos Nintendo on lähtenyt hulluttelemaan. Ja tavallaan toivoo, että ne ei olisi lähtenyt liikaa hulluttelemaan, että
semmoinen perusvarma ratkaisu tässä vaiheessa voisi olla ihan tervetullut, että tosiaan olisi joku Switch 2, sama periaate kuin Switchissä, mutta tehokkaampi laite ja jotain parannuksia ja juuri isompaa näyttöä ja tämmöisiä juttuja. Ei sen laitteen tarvitse olla mikään niinku maailmaa mullistava, mutta Nintendosta ei koskaan tiedä. Mutta eihän tässä auta kuin jäädä fiilistelemään ja toivomaan parasta ja odottamaan, että Nintendo antaisi meille uuden konsolin ja Super Mario-pelin tänä vuonna.